Me löydettiin tää hullu keppi jostain. Ja se ei ole edes terävä. Ja kato, se voi rikkoa tällaisen, kattokaa. Oh! Kato. Se voi... Siinä. Tuo on niin terävä. Kato. Toi voi rikkoa kaikkea. Niin. Mennään rikkoo enemmän juttua. Nyt tämä. Laita siitä video. Tumpuri vittu. Tämä nyt. Oh! Kato. Saaks lopettaa? Älä lopeta. Kun mä sanon lopeta, niin sit lopeta. Mut älä puhu videosta, okei? Okay? Niin. Tää on oikeesti paha. Tää on poliisia asialla panna. Äsken kun me koitettiin, tästä tuli pikku tulipaloja. Tuu lähemmäs. Ei tulipaloja, vaan kipinöitä. Kipinöitä. Kun me koitettiin kiviin. Koska rauta plus kivi on kipinä. Mut me lyöttiin niin kovaa. Niin. Mut tää ei oo, mä en edes tiedä, onks tää rauta. Tai onks tää rautakeppi niin. Toi on kuokka. Kuvaa mut, et mä rikon tätä. Okei. Okay. Kuvasit sä äsken, kun mä rikon Jop. tätä? Rikotaan taas toi juttu. Tuolla on joitain. Kato. Laita videopausselle.